Jos kävelee tästä ohi, niin muistakaa, että voitte ottaa tosta noin ihan mitä vaan tossa pöydällä on. Elikkä tossa pöydällä. Tää löytyy, kato, käytettyjä kortsuja välillä ja neuloja ja kaikkea, kyllä se niinku puhastella. Asolia! Käytettyä kortsuja löytyy. Huumeita tälläkin tällä diilataan. Eilen me oltiin siellä jossain, mikä se oli joku? Panotunnelissa. Panotunnelit ja piritunnelit niin sanotaan. Piritunnelit ja panotunnelit. Joo, no joka tapauksessa niin me käytiin viimeksi siellä ja tuli paljon positiivista palautetta, että hyvä. Tässä tosi helposti kävelee alas. Uskallatko se tulla vai ehdikö se tulla meidän kanssa noihin tai piriluoliin? Voisin mä kiertää tuossa noin. Se kenties on jonkinlainen bordelli. Ollut kovasti uhuja siitä, että nää niinku harrastaa homoseksia noita. Joo, mutta me ollaan nähty kuvia, Jukikin on nähnyt panokuvia. Joo. Tiedättekö te, että on tullut joku tyyppi, joku homo, käynyt meillä joku homo selittämässä, että hän hoitelee tuolla noit miehiä. Okay. Kuviakin niistä. Jos olisi näyttänyt mullekin enemmän, mutta hänelle se näytti enemmän. Siellä löytyy välillä käytettyä kortsuja ja neuloja ja tällä. Kaikki terroristit ei ole muslimeja, mutta lähes kaikki. Eikö mitä se meni? Joo, ja tää ei ole todella mitään urbaanilegendaa. Ei oo urbaanilegendaa tämä, se on varma. Eikö mitä se meni? Lähes kaikki terroristit on muslimeja, mutta kaikki muslimit ei välttämättä ole terroristeja. Joo. Jatketaan sitten taas huomenna ja ylihuomenna. Kiitoksia. Tämä täältä.